Mä matkustin Japaniin ja näin 9 päivässä enemmän kuin uskoinkaan kuvitella. Meidän tavoitteena oli nähdä mahdollisimman paljon Japanin maaseutua sekä paikkoja, joita harvoin mainitaan. Me jopa vuokrattiin auto, että matkustaminen Japanin vuorilla olisi helpompaa. 5 kaupunkia, temppeleitä, vesiputouksia, vuoristoa sekä tietenkin Tokion nähtävyydet. Tervetuloa mukaan! Matka alkoi sillä, että saavuttiin Naritan lentokentälle, josta otettiin saman tien Shinkansen juna Kanazawaan. Pitkän lennon jälkeen oli pakko ottaa vähän automaattista virvokkeita. Mä aion käydä tuolla. Noitten luotijunien nopeuden tajusi jo laiturilla. Aika siisti. Haettiin myös asemalta bentoeväät. Kauppakatot. Päästiin Kanazawaan, niin kello oli jo aika paljon, joten päätettiin vaan hakea eväät lähimmästä 7-Eleven kaupasta. Oli se myös vähän pakko mennä pimeässä tutkimaan noita temppeleitä ja vanhoja rakennuksia, joista Kanazawa on tunnettu. Siinä oli jotenkin semmonen mystinen tunnelma. Seuraava päivä lähti käyntiin paikallisen leipomon eväillä. Mitä sais olla? Joku tällä juustoleipä. Outfit review. Tea time. Pekonibröd. Tää vaatii vähän sylkää, että tän saa alas. 7-Eleven kahvi. Ei kun sun pitää avaa se ensin. Joo. Oho, mikäs se täällä on? Oho, sori. Ei liian pehmeä, ei liian kova. Oli aika kuuma päivä, joten kiertely alkoi tuntumaan jossain vaiheessa, mutta nämä maisemat ja perinteinen japanilainen arkkitehtuuri motivoi hyvin etenemään. Me mentiin tämmöiseen Kenrokuen puutarhaan, joka on yksi Japanin suurimmista puutarhoista. Ihan hitsi iso perhonen. Kamerassakin näyttää silleen aika isolta perhoseksi. Ja nämä japanilaiset puutarhat suunnitellaan silleensä, että siellä on aina jokin kasvi kukassaan. Elikkä ei tule semmoista tilannetta, että menee sinne puutarhaan ja se on täysin harmaa, koska mikään ei kuki. Ehdottomasti matkan kohokohta oli nämä koikalat, joita tapas aina puutarhoissa ja melkein missä vaan. Aina kun oli joku vesikkö rakennuksen vieressä, niin tuntui, että siinä on koi. Sillä on enemmän auraa. Onko hyvä? Ja kylmää. Kylmää. Ja melonin makusta. Toi maustettu jää oikeesti täyttää yllättävän nopeasti, mutta sen jälkeen lähdettiin kiertelemään näitä vanhoja rakennuksia, joissa aikoinaan samurait asusteli. Tämä osa Kanazawasta oli nimenomaan tarkoitettu tämmöiselle arkkitehtuurin ihmettelylle ja moneen pieneen kotiin pääsi sisään katsomaan, millaista siellä on. Suosittelen tätä ehdottomasti, jos kammoksuu semmosia turistirysiä. Tässä kohteessa oli myös esillä miekkoja sekä aika hauska kiitoskirje. Kyllä siinä on kiittämisen aihetta, kun joku samurai tuo vihollisen pään. Käytiin paikallisessa kokkikoulussa syömässä tuoretta kalaa ja sitten myöhemmin mentiin myös kokeilemaan daifukua.
Sitten tuli myös nähtyä tämmönen poskihammas sekä operaation mikroskooppi. Iso molaari. Mainosta. Iltaruoks oli kaalipataa, joka tehtiin vähän erikoisella tavalla. Meidän pöydässä oli tommonen kattila ja lämmitin, jolla paistaa toi pata. Nyt lisättiin nuudelit. Itadakimaas. Testataan. Huomenta matka käy kohti Matsumotoa. Vaihdettiin junaan Naganossa. Nagano. Ja Helmi osti tommosen avaimen perä. Matsumotossa taas oli vaikka mimmosta yrkkiä, Godzillaa ja sammakoita pinottuna. Sitten käytiin kurkkaamassa Matsumoton linna. Se oli tommonen tumma linna, joka on hyvä kontrasti tolle Himeji-linnalle. Se on taas valkoinen. Matsumoton linnaa ympyröi tämmönen vallihauta. Se törmästä kaveri. Ollaan tässä ihan linnan kupeessa. Samalla kun tuijotettiin linnaa, niin syötiin tämmöiset omenaherkut. Pitkän pohdinnan jälkeen päätettiin kuitenkin mennä tonne Matsumoton linnaan sisälle kurkkaamaan, että millainen se on. Toi linnan sisäpiha oli taas oikein kunnon paratiisi. Tää linna oli oikeasti nätti sisältä, vaikka ehkä paikoittain tälleen pimeä tai musta. Portaassa oli vähän hankaluuksia, koska ne meni molempiin suuntiin ja koska portaat oli muutenkin tosi kapeat ja pienehköt, niin se, että ihmisiä tulee vastaan, niin se oli vähän pelottavaa ja tästä syystä niissä ei saanut kuvata. Varmaan on moni YouTubettaja kaatunut portaissa, niin on tämmönen sääntö keksitty. Käytiin testaamassa soba-nuudeleita. Se meni piiloon. Hotellihuoneen esittely. Ikkuna, TV. Meillä on myös täällä hana. Ja sitten on tietenkin rappuset, josta pääsee vessaan. Täällähän meillä on tietenkin japanilainen WC. Ja sitten täällä on meidän saunamme. No ei oikeasti, täällä on suihku. Aika hieno suihkun pää. Mitä tämä tarkoittaa? Suku, minä perhonen. Japanissa yöaikaa kävely, siinä on jotain mystistä. Neljäs päivä lähti sit oikein kunnolla käyntiin, kun herättiin aikaisin ja otettiin bussi kohti Kamikochia. Tää on siis tämmönen vuoristoalue täällä päin Japania, jonne varattiin koko päivä vaellukselle ja luonnon ihmettelylle. Aamulla oli vähän huonompi sää, satoi oikein urakalla ja ehkä semmoista paikoittaista taifuunia taisi olla ilmassa. Ehdottomasti kokemus. Siellä ne vuoret on. Harmet on vähän sumusta ja tuulista. Tuon sillan päälle meinas oikeesti lähteä kännykkä ja sateenvarjo menemään. Noi oli oikeesti tosi kesyjä apinoita ja eräs amerikkalainen turisti tuli meitä vastaan ja kysyi, että näittekö te ne apinat? Hänen mukaan yksi oli tullut jopa kättelemään häntä. Kamikochissa tuli oikeesti otettua aika monta askelta, vaikka ei ollut tavoitteena vaeltaa kauhean pitkää matkaa. Se ilmestyy vaan se huippu tähän kameraan. Tämmösen pyhäkön luona oli veneeseen joutunut jumiin metsähiiri.
Päätin sitten fiksuna poikana laittaa oksan tohon veneeseen, että jos se hiiri sieltä nousis pois. Kaveri hyppäsi veteen samalla tavalla kuin meikä hyppää hotellin aamupalla pöytään. Kuka on jättänyt hammaslankaimen keskelle lenkkipolkua? Ai. Couple monkeys. Just hahmottaa, että siellä on joku apina. Damn. Iso toukka. Mä laitan siihen sormen. Aika iso. Juoksevan veden tuijottaminen on kyllä aika hypnotisoivaa. Kukkia. Albo. Galbo. Se minä se syöt. Galbo. Aivan massiivinen dumringi. Puah. Tää on kans aika hyvä. Tossa kun ooteltiin bussia takaisinpäin, niin kyllä kelpas makoilla näissä maisemissa. Päivä 5 lähti käyntiin tämmöisellä perinteisellä aamupalalla, ehkä enemmän englantilaistyylinen, mutta japanilaisella twistillä. Ja se japanilainen twisti on se, että me syötiin se Japanissa. Sitten haettiin meidän vuokra-auto, jolla sitten lähdettiin painamaan vuoristoa pitkin. Ja Japanissahan ajetaan sitten vasemmalla puolella. Ei tää aiheuttanut oikeastaan mitään päänvaivaa. Tai ainakaan näin apukuskina en kokenut, että olisi kauhean vaikeaa. Millaista on ajaa autoa Japanissa? Ihan hyvä. Sitten metsässä vähän huono. Metsässä vähän huonompi. Mä en tiennytkään, että Mapsi pystyy ehdottamaan noin metsäisiä reittejä. Onko tää auki? Se paikka ei suostunut ottamaan meitä, vaikka siellä oli paikkoja. Otettiin tien päällä tämmöiset 7-Eleven snacksit. Sä oot ihan poikki. Helmi joutui oikeasti painamaan pitkää päivää ratissa. Kaikki kunnia hänelle. Olemme saapuneet Onseniin. Tämähän on todella iso huone. Jääkaappi. Täältä löytyy japanilainen vessa. No morjesta, moi. Sitten täällä on oikein reilusti tilaa ja isot sängyt ja tatamia. Sitten on TV, neuvottelupöytä, sateinen kusatsu. Konnichiwa. Fiilis Onsenin jälkeen. Ramase. Kaupungille. Kusatsu on siis tämmönen kaupunki, joka kukoistaa geotermialla. Onpas paljon höyryä. Siinä on varmaan paljon rikkiä, kun tuoksuu kananmunille. Tai haisee. Ihan miten vaan. Eikä se lämpö tulee suoraan maasta. Paikalliset pääsee siis nauttimaan uusiutuvasta energiasta sekä mukavasta maisemasta. Avaa vaan. Mitäs täältä löytyy? Tää varmaan höyrystyy tää kamera. Wow. Seuraavana päivänä lähdettiin kiertelemään Kusatsun temppelit ja pyhäköt ja otettiin myös omat ennustukset. Meikäläisen ennustukset. Jaa. Mut sä sait hyvää onnea. Jep. Helmin ennustus. But shopping is agreeable. It is agreeable not to spend too much money on consumable foods. Tarkoittaako toi niinku syötävät asiat? Love the later, the better. Helmi ei ollut tyytyväinen omaan ennustukseen ja silloin pitää jättää se sinne temppeliin. Mietin tässä hetken, että miksi täällä on saksalaisia herroja. Käykin ilmi, että kyseessä on Memorial Erwin von Balch. Tämmönen herra, joka tuli opettamaan lääketiedettä tänne, vaikuttui Onsenin vaikutuksesta elimistöön. Nyt Helmi haluaa, että me edetään. Mä jäin tänne liian pitkäksi aikaa vesivirtaa. Nautittiin tämmöiset onsen munat, eli maapallon ytimen kypsentämiä munia. Oikeastaan koko päivä syötiin vaan katuruokkaa.
Tänään tää on ihan eri värin. Kakuista vanukkaisiin. PewDiePiekin käynyt täällä. Tää yksi koju oli hyvä, kun tässä pääsi painamaan kuumalla raudalla jonkun merkin tohon herkun kylkeen. Se on tosi chyyvi. Vaikea pureskella vaan kun on tikku suussa. Toi Kusatsun keskusauki oli ihan erinäköinen taas ilta-aikaan. Majoitus tarjosi tämmöisen oikein kunnon onsen aamupalan, jossa oli vähän kaikkea. En edes tiedä mistä aloittaa. Meillä on myös jälkiruokaa. Sitten lähdettiin taas tien päälle, tällä kertaa kohti Nikkoa. Osa näistä maisemista tuntui oikeasti, että ne olisi niinku suoraan Ghibli-leffasta. Etenkin siniset taivaat ja vihreät vuoret. Muistutti jotain Totoro-leffaa. Voisi olla myös, että Helmi soitti niitä elokuvan soundtrackeja sen matkan aikana, mutta kuka tietää. Aina kun oli matkan aikana mahdollisuus sanoa, että tossa on hammaslääkäriklinikka, niin mä otin sen chanssin. Nikossa sijaitsee tämmöiset temppelit ja pyhäköt-kompleksi, joka on Unescon maailmanperintölistalla. Siellä näki nämä tutut apinat, joista yksi peittää korvansa, yksi suunsa ja yksi silmänsä. Siellä oli myös kuuluisa nukkuva kissa. Kiertelyn päätteeksi oli pakko mennä ahmimaan raamenit. Iltakävelyllä huomattiin, että jonkun ostoskeskuksen päällä on tämmönen maailmanpyörä. Meidän oli pakko sit mennä kokeilemaan sitä. Parhaat 1000 jeniä, mitä on koskaan käyttänyt. Oikein hyvää yötä kaikille. Seuraavana päivänä jatkui temppelikiertely, tällä kertaa rumpujen pärinän kera. Tää oli kyllä hauska tää temppelikompleksin osa, koska tässä oli tämmösiä pieniä minipelejä, joissa piti esim. Heittää renkaita tai palloja onnen tai rakkauden toivossa. Tuleeko rakkautta? Oi! Yksi meni, niin se on aika hyvä. Ei tuu rakkautta. Tai mitä rakkaus on huono? Mitä tämä tarkoitti? Ei syöksekään tuulta, vaan vettä. Oli myös mahdollisuus kirjoittaa sydämeen oma sekä kumppanin nimi ja heittää se mahdollisimman lähelle tätä maalia. Tää on uhkapeli. Tää on vanha-aikainen kasino, mihin me tultiin. Onko hienot nämä kivet? Sä sait sen yhden, mitä sä toivot. Eiku hetkonen, onks toi se spesiaali? Vau, mut saitpa hienon. Onnea! Motivation, seriousness, and determination are important. You can only see this by living each day to the fullest. There is a world where if you let yourself be swayed by other people's values, far from the answer. Believe in your own standards and walk with confidence. En mä oikein tiedä, kun tosta jäi pari tolleen, mutta sitä se varmaan No joo, taitaa vasta. Joo. Damn, katsokaa tätä leipää. Me tultiin kyllä aika high-end kahvilaan nyt. Syötiin suolaset siinä penkillä ja... Mutta kato sen balance. Niin balanssi, jep. Ja koska tänäänhän on hernekeittopäivä. Katsottiin Google Mapsista, että lähellä olisi tämmönen Gegonin vesiputous ja päätettiin, että meidän on pakko nähdä se. Automatka oli hiukan mutkitteleva, mutta päästiin perille asti.
Kaikki vesi pakkautuu tuonne. Pinnanpohverit. Pinnanpohverit. Vesiputouksen jälkeen lähdettiin isolle tielle kohti Tokiota. Paina siitä liipasimesta. Tutoriaalivideo samalla. Päivä 9, eli viimeinen päivä tätä 9 päivän reissua, koostui pääosin Akihabara kiertelystä. Hahmoja. Ja Helmi. Akihabara on siis tämmönen Tokion teknologia- sekä pelikeskus. Cheesecake. Käytiin läpi kaikki mahdolliset pelikaupat ja pelihallit. Myös tietokoneiden osia oli oikeasti niin montaa erilaista, että näitä kauppoja oli siis niinku oikeasti loputtomiin. Jostain syystä päätin lähteä pelaamaan tämmöstä retro Alien vs Predator -peliä ja kuten videosta näkyy, niin mä oon aika locked in. Tässä päästi kiinni. Ei tää meni liian reunaan. Se on niin reunalla. Ja viimeisellä kolikolla. Yeah. Meitsipä voitti tämmösen. Saakohan tätä edes viies Suomeen?